Hyvää huomenta. Keskiviikkopäivää 9. heinäkuuta eletään ja kello on tulossa tai onkin jo 6:30 paikkeilla. Käydään katsomassa tuulen kaatoa, joka tapahtui viime sunnuntaina Ulla-myrskyn aikaan aamuyöllä. Täällä on niin hieno keli, aurinko juuri nousee tuolta idän puolelta. Kävellään tuohon kohtaan ja tuoltahan meillä näkyy näkymään sitten oikealta puolelta puu, joka on repeytynyt, iso mänty, joka on repeytynyt juurineen maasta, ja tämä puu sitten kaatui tähän ajotielle ja latva näkyy sitten tuolla. Eli ei ihan pienestä puusta ole kysymys. Kaveri kävi sitten sen maanantai-aamulla, kun naapuri ilmoitti, että oletteko huomannut, että teidän tielle on kaatunut puu, niin kävi sen sitten pätkimässä, että päästiin kulkemaan, mutta aikamoisella voimalla on tarvinnut tulla, että tuollainenkin mänty repeytyy juurineen maasta. Hyvää päivänjatkoa ja toivottavasti se kesä sieltä kohta tulee. Hei!